Ja nousee, nousee koko ajan nousee. Nosta, nosta. Hyvä. Hyvä. Se on loppunut sitten. Ei edes pää kunnossa. Saman käyn. Ensimmäinen laulu kertoo siitä, että ihmisen pitää antaa elämässä periksi, mutta luovuttaa ei saa. Aina tulee uusi päivä ja aina tulee uusi mahdollisuus. Ja päivä kerrallaan. 27. päivä maaliskuuta, jos luoja suo, niin 10 vuotta on oltu päivä kerrallaan. Olen nähnyt nuo murheiden maat, joista laulaja surustansa juopunut, aiheita lauluunsa saa. Olen helvetin tulessa kärventynyt, nahkaani vieläkin polttaa, mutta veri on punaista suonissani. Vielä virtaa se valtoimenaan. Sinä katsot mun silmiin kuin olisin mies, jolle ei ole määränsä päätä. Myönnän tuskin mun järkeni kaikkea ties, mutta sydän ei ole jäätä. Olen hengissä vielä ja ylpeäkin. Ylpeä kaikesta siitä, vasten kuolemaa taistelen taisteluni, ei se helpolla kaulaani niitä. Vielä ottaa se voiton. Mä pidän sitä miehen mittarina, kun loppuun asti yrittää elättää niin kuin perheensä ja pitää huolta niin kuin siitä, että on semmoinen, että vaikkei niin aina niin kauhean maailman ihastuttaminen hauska olisikaan, mutta olisi niin kuitenkin semmoisia jotain, että pitää sen, niin kuin sen homman kasassa. No nyt tietysti kun ei ryypiskellyt, niin kyllä sekin ihan tietysti kiva on, kun perheessä ei juoda. Kaunis ilma. Oh. Mä tein tämän kaunimman. Voi kyllä keli tulla. Kyllä. Toisaalta kun oli hienoa, kun tulisi taas kesä, niin päästäisiin kalaan. Joo. Tää on mun mummula ja me vietettiin täällä, mä oon asunut Pomarkussa 2-vuotiaasta 6-vuotiaaksi ja paljon vietettiin aikaa tässä. Ja sit sen jälkeen niin kun lähestulkoon siitä jonnekin 16 ikävuoteen asti, niin kaikki kesät. Tässä oli ennen sauna, joo. Mutta saunapalo. Ei oo, mä purin sen. Niin, mutta se pykäsi palokin. Ei se palannut. Tuolla mä korjasin, Eno antoi mulle mopon. Solifer, Eno oli, mitä se maksoi silloin, kun sä olit kenkätehtaalla töissä? Ostit sen 67. Se oli maksoi 870 markkaa. Ja mä sain palkkaa 90 penniä tunti. Eli onko se nyt 15 senttiä? Ja niillä rahoilla Eno osti mopon. Ja mä sain sillä alkaa sit ajeleen ensiksi tässä niin kuin tätä tienpätkää tässä. Ja Eno korjasi sitä, koska mun isäni oli matkatöissä ja siihen maailman aikaan ei ollut autoja sillä tavalla.
niin isä oli monasti niin kuin kuukaudenkin pois, niin, niin Raimo sitten tavallaan oli mulle niin kuin isänä. Tässä on muuten semmoinen puu, minkä mun isäni on istuttanut. 72 vuonna. 72 vuonna. Tyylilleen uskollisena, että se on nyt, isäni on ollut samanlainen, minä ja mun poikani, ettei sillä ollut hetkeäkään niin kuin mielessä, että sit kun se kasvaa se puu, sehän kasvaa tuon läpi kato. Että se on hyvin tyypillistä, että ensiksi tehdään ja sitten ruvetaan miettimään, että mitäköhän tästä seuraa. Mä oon ollut paljon samanlainen ja mun poikani on kanssa ihan samanlainen. No niin, ai sä oot pistänyt lämmö päälle. Joo. Jukolauta, se ei missään ole tämmöistä lämpöä kuin öljykaminassa. Täältä se kaikki alkoi, tosta levysoittimesta, tästä kitarasta. Eno on tehnyt tämän lavan niin metrisestä halosta vuonna, sä voit sanoa kaikki vuodet. 64. 64, silloin kun mä oon syntynyt, sen kunniaksi kun mä oon syntynyt, niin on tehty tää kitara. Ja sitten tosiaan kun Eno kuunteli täällä musiikkia, tää ei ole niinku tietenkään tää missä hyvät vireessä. Mutta se ei ollutkaan tärkeä, vaan tärkeintä oli se, että kitara oli sylissä. Ja sitten siihen maailman aikaan, kun mä rupesin näistä stereoista, kuuntelin radioa, tuli Nuorten Sävellahden lauantaina. Ja mä kuulin ensimmäistä kertaa Pelle Miljoonan Häpeän olla valkoinen. Niin tällä tiellä ollaan. Sitten vaan vedettiin ja mä hypin täällä yksinäni ja kuvittelin olevani Pelle Miljoona ja sen bändin kitaristi Rubber Duck Jones. Ihan millain, että silloin kun mä lauleskelin, niin sitten mä lauloin vaan tällä. Ja muut joutui sitten kärsimään sitä tuolla ulkona, sitä valtavaa mekkalaa, mikä täältä tuli niin paljon kuin noista nationaaleista lähti. Mun äiti on saanut minut, kun äiti on ollut 37, mä oon äitini ainoa lapsi. Hän on mun kanssa kasvanut tosi niin kuin vaatimattomissa oloissa ja todella niin kuin niukoissa oloissa. Joskus mä oon miettinyt tuon, kun mä oon ollut niin kuin äidilleni vähän niin kuin liiankin rakas, mutta jostain syystä sitten Eno on niin kuin Enosta on tullut sillä tavalla kaikista rakkainen. Oh, nyt toi kaatui. Tuossa on tätä meitä. Tän Jukka Raitasen Vangin toivelevyn laulut mä saan kaikki ulkoa. Raimo hoisi mua silloin, kun siihen maailman aikaan, kun isä ei saapunut pelipaikalle, joskus kun olin kahden vanha. Niin ei äidillä ollut mun nähdäksi muuta kuin 3,5 kuukautta, vai mitä se oli äitiysloma. Ja sitten oli mentävä puuvilla tehtaalle töihin. No joka tapauksessa niin semmoinen episodi, kun meinas loppuu soittohommat tai että musta ei ikinä tulekaan soittajaa, niin kuin hänen isoisänsä Eemelillä, joka omisti tämän. Hänellä oli tosiaan pyssyjä ja ne oli tuolla alakerras. Ja sitten kun hänen äitinsä silmä vältti, niin eiköhän nämä herrat mennyt tuonne alakertaan. Viiden. Viiden kuuden. Viiden kuuden vanha. Me mentiin tänne alakertaan, missä oli Eemelin pyssyjä. Se on vanha lipasto. Joo, vanha, joo. Ja sieltä laatikosta. Me otettiin sitten pyssy. Kokeiltiin. Joo, ja sitten me otettiin tässä näin ja vähän kaitsunkaan vähän kokeiltiin, että millainen tämmönen pelaa tämmönen. Eikö sun äitis tuli sit siihen? Joo, ja se oli ihan kyllä latinkis. Tai ei se nyt ihan sillä lailla mennyt, kun... No ei se ihan, että tästä melkein voi semmoisen 6- antaa tästä letku. Mutta toisaalta jos siellä jotain ikäliset, nimittäin edellisestä kerrasta oli 30 vuotta. Mutta pitää se pois saada siitä, mutta mun täytyy varmaan tätä vähän, mä vedän sen nyt tonne. Jaa, mutta se on edelleenkin sitten se toinen pää. No tää joo. Meneekin jo paremmin. Nyt täytyy taas vaan tämän pää aukasta, niin se. Kun niin kuin muistat, niistä ei saa vetää, se täytyy koko ajan kierittää. Ai niin, joo, että... Ettei se liitin... Tässä on kaveri Salon Teijo, kenen kanssa aloittiin sekä palokuntaharrastus että kitaransoitto yhdessä. Että polkupyörillä käytiin kitaratunneilla ja me oltiin niin hyvät kaverit, että me hommattiin tandemi. Tämä luonnos huomattavasti paljon parempi kuin se heitto. Että... Ja kunto! Mä pääsin jokaisesta testistä läpi. Kyllä, ei yhtään ruvennut hikipisaroita tulemaan otsaan.
mulla oli semmoinen mopo, missä oli pitkä satula. Ja Eno oli hitsannut sinne taakse semmoiset jalkatapit, mitkä oli kyllä laittomat, mutta kumminkin. Niin se oli semmoinen vetonaula, että sillä pystyi heittämään likkoja kotiin. Ja se oli mun pitkäaikainen haave, että jonain päivänä mä saisin suudella Anttilan Arjaa. Ja sitten yksi kaunis kerta sitten natsas, että mä sain heittää hänet tuonne kylille. Ja oliko sitten jossain kohtaa illalla niin mennyt moposta suutin tukkoon ja eihän sitä saa millään mulla kuin ruuvimeisselillä auki ja sitten aina ja siinä oli jotain vähän. Ja sitten mä kysyin siellä, en muista missä Arja asui, niin että kai nyt vaivan palkaksi yhden pienen kielarin saisi. Hän hyvä hyvyyttä antoi, mä verin sen bensiinisen, kaksitahtibensiinisen suudelman siihen. Ja no ei me sitten ihan heti tavattu toiseen kertaan. Ihmiset luuli tuolla avantosaunalla, että onko se Olli seonnut päästään, että se on ottanut tatuointeja. Elikkä tää on kiinalainen keksintö. Tää on tämmösiä teippejä, mikä nostaa tän. Nää on asetettu, nää jalat on ollut koukussa, nää teipit on asetettu. Tässä on kahdet eri teipit sillä tavalla, että nää on kaikki nyt niinku kohdalla, nää on niinku sellainen rypys, elikkä nesteet kulkee paremmin ja aineenvaihdunta on parempi ja verenkierto on parempi. Kun mulla on leikattu olkapäät, niin kuin melkein koko muukin jätkä on leikelty. Nyt mulla on asetettu myöskin tänne sinne. Ja eikä muuten särje enää olkapääkään. Ja tosiaan saunalle kun menin, niin sanoin, että minkä takia sä oot vanha mies otunut käyttää tatuointeja. Mutta nääkin teipit on ollut tässä jo viikon. Eikä nää lähde mihinkään. Mä oon käynyt kuitenkin saunassa ja uimassa. Tiedoksi vaan, että kaikille niille, ketä kärsivät vaivoista, niin tämmöinenkin mahdollisuus nyt on. Tämä on Kiinasta lähtöisin ja Ruotsista tuovat näitä teippejä. Joku ne näet nyt Suomessa saa tehdä. Katsotaan, kuka tänään sitten se kestää koko keikan. Että jos ei keikan jälkeen särje jalat, niin sitten ihme on tapahtunut. Käännä naama tonne päin Pekylälle. Pennytään sitä pikkasen. Norsun notkeudella. Karhun kankeudella. Tästä vaiheessa. Menyy. Mm-hmm. Päädä kyynärpäätä kevyesti tänne taakse. Kun nimittäin pääsi olla, että mulla on pääni kohdalla tonne reunalla. Joo. Mulla on pääsärkyä. Särkee otta, kun vaimo hakkaa 10 kertaa yössä löy nyrkillä päähän, kun mä kuorsaan niin paljon. Tää oli tärkeä paikka joskus. Voi hyvänen aika, oikein meinaan tulla kyyneleet vanhan äijän silmiin meinaan. Täällä tossa lavalla, niin mä oon kokenut niinku musiikillisen tähtihetkeni. Silloin 82, kun voitettiin Rocky SM-aluekarsinta. Mä oon kans kokenut musiikillisen elämykseni siinä, kun mun heitettiin ulos sieltä lavalta.
kulmalla me nähtiin usein, kun mä olin tässä koulussa lukiossa. Tässähän mä pääsin ylioppilaksikin, niin Olli oli vieressä amikses. Nähtiin usein tossa siinä tupakkakulmalla. Teit sen tupakkaa polttaa? En mä polttanut tupakkaa, mutta muut poltti. Niin paljon liian vähän aikaa, vaikka mä olisin halunnut nähdä vielä paljon enemmän. Mitä mä haluun ja mitä mä saan, kaikki kaatui tän unelmaan. Vaikka mä kaanut sua itselleen, ehkä joskus silti vielä tajun, miksi mä tän laulun tein. Rocky SM-kisoista, niin siitä tuli se treenimotivaatio, mikä pisti tosiaan tekee töitä. Joka päivä monen tunnin treenit. Hyvän aika, tuollahan on kitara. Esimerkiksi Rockin SM-kilpailusta, kun me vedettiin tää biisi. Mä en tiedä, osaanko mä soittaa nyt, mä soitin silloin yöyhtyössä urkuja siihen asti, kunnes oltiin Poco Recordsin 5-vuotisjuhlissa ja Juise Leskinen näki mun soittavan urkuja ja se sanoi, että se oli kyllä karmeen näköistä. Mä sanoin jätki, että mä en muuten sitten soita enää ikänä urkuja. Mä jäin siihen sua katsomaan, enkä ensin ymmärtänyt sanakaan. Mitä sä oikein sanoit? Joo, mä halusin tietää, mikä sä oot. Sun puheesikin on ihan kummaa. Tää oli mulle ihan uutta. Niin alkoi se kaunis varjete, johon sain mä aitiopaikan sen ensinäytöksen. Niin alkoi se kaunis varjete, jota ei kai enää esitetä koskaan uudelleen. Kun 20-vuotias kaveri, kun se saa kokea yhtäkkiä tommosen menestyksen, mikä mekin koettiin, ja kaikki oli niinku uutta, kun en mä ollut syönyt elämässä sen pizzaa, eikä, kun mä olin maalta, sieltä missä käytiin. Siellä syötiin läskisoosia 5 aikaa aamulla, kun lehmät oli lypsetty. Ja sit mä olin vähän aikaa ollut tässä Porissa, ja joka ikinen asia, mitä tapahtui, oli uutta. Sitten kun tuli noi bändihommat ja kaikki touhut ja sitten nimenomaan kun oli öitä pois kotoa, niin kyllä ne on varmaan ollut pitkiä öitä. On sitten varmaan ollut niitä, tai valtaosa nyt ollut tietysti hienojakin hetkiä. Ajatellen sekin aika silloin, kun täällä oli oven takana melkein jono aina niitä nuoria likkoja odottaa sitten. Kyllä, kun äiti sitten loppujen helty oli niin hyvä sydäminen, että kun tänne liftas likkoja ympäri Suomea niin kuin mua tapaamaan ja katsomaan, niin äiti sitten jopa niitä majotteli ja vei niille kaiken maailman vilttejä. Ja niin, niin kuin sinne teidän keikkapussiin. Niin kuin keikkapussi ja kyllä tuossa, tänne sisällekin niitä. Keikkapussi oli tuossa parkkipaikalla, niin jos likolla oli kylmä, niin äiti vei niille vilttejä ja sitten osa sen majotti tänne sisään ja istu. Kaiket viikonloput melkein puhelimissa, kun likat soitteli tänne ja kyseli, että mitä Ollille kuuluu. Niin juu, ja muutenkin he olisivat mun kanssa puhua. Itse tähti oli niin kiireinen. Niin, niin kuin aina oli keikkoja noin, ja sitten muutenkin sitä poikain kanssa vapaa-ajat. No olisi tietysti kiva olisi ollut täällä mun kanssa kahden on. Totta kai nuoren ihmisen täytyy mennä ja kulkea. Niin kuin Ossi nyt. Sitten se tietysti se kun meni siihen omaan mahdottomuuteensa, kun 4 bändistä oli sitten sellaisia, mikä ne oli sellaisia niin kuin vähän viihdevastaavia. Ja sitten hänen, Jussi, joka vastasi sisällöstä, oli aivan erilainen kaveri kuin me. Ja se oli ihan mahdoton soppa. Ja se on aika kumma juttu, että
että kuinka ihminen käyttäytyy tyhmästi, että se, ketä vastasi koko tästä sisällöstä, niin häntä kohtaan oltiin ilkeitä sen takia, koska hän ei ollut samanlainen pöllö kuin me. Ja se tuntuu aika ihmeelliseltä. Ja jos nyt tulee vaikeeta, niin aina tulee palattua niihin. Et silloinkin mä selvisin. Miksi sen nyt selviäisi? Et silloin ei silloinkaan tuntunut valoa löytyvä mistään. Ne auttaa sellaiset pohjalkäymistä. Ei se, niin kuin, ei se mulle... Ei se mun elämäni loppuun, jos tää homma loppuu. Ei se... Kyllä mä luulisin, että mä pystyn... Se on kyllä tosi, että mun täytyisi perustaa sitten itse bändi, missä mä tekisin itse biisejä. Että ei mun niin sopisi mennä mihinkään muuhun bändin laulamaan. Ei se on. Joo, lehtimiehen ura kiinnostaisi kyllä. Tai jotain kirjoja kirjoittaa tai jotain semmoista. Ei sitä tiedä yhtään mitään. Ei mulla mitään, siis mitään suunnitelmia. Kirja, joku muukin kirja. Joo, mutta mä kirjoitan lisää niin. Ja se on kumma, että... kuinka ne kappaleet on jäänyt elämään, että esimerkiksi joku En saanut sua pilviin, niin sen kappaleen tekemisestä on nyt sitten niin kuin pian 30 vuotta. No. Ja aina, yhä edelleen, se on, kun, nimenomaan kun se kappale on tehty niin sydänverellä, niin se jää elämään. Jännä juttu, että silloin kun me oltiin sitä tekemässä 83 MSL-studiossa, niin Mika Sundqvist sanoi, että tätä laulua te pujat saatte esittää ja kauan. Pilviin. Joku toinen sut sinne kuljettaa, sillä maailma elää ja vie sinutkin mukanaan. Se on sillä harvinainen biisi, että mä tein siihen teksti ensin. Ja sehän on semmonen, kun yksi Tarja jätti mun, niin mä kirjoitin niin kuin runon muotoon sen En saanut sua pilviin ja lähetin Tarjalle. Sitten kun pöly laskeutui, niin mä sävelsin sen. Sitten nyt kun me ollaan tässä näin yhdessä, niin mun tulisi nyt täskön mieleen, että miksi sä oot tehnyt biisin syödään, juodaan ja rakastella? En tiedä, se ei sovi yhtään. No se ei sovi, kun mun tuli vasta nyt mieleen tässä. Se on semmonen just niinku... Se on sun kapinas, 30 vuoden kapina. Niin. Onhan siellä muutama semmonen niinku... Mä oon semmonen möllykkä. Musta saa ehkä joku semmosen käsityksen, että mun kanssa on jotenkin niin kuin hirveän viehättävää. Tai viehättävä oli ehkä vähän niin kuin väärin sanottu, mutta sanotaan sillä, että tää olisi jollain tavalla niin kauhean semmoista jännittävää ja ihmeellistä menemistä ja juhlaa ja juhlimista ja hienoja vaatteita ja illallisia. No, mä oon semmonen verkkarihousu ja yritän... Tai onkin sillä, että herätä mahdollisimman vähän minkäännäköistä huomioon mihinkään suuntaan. Muista sitten, sä oot nostanut tämän kerran. Ei ole ikänä tullut. Tää? Ei ole ikänä tullut. Urheilu on mulle niin kuin hirveän tärkeä se tasapainottava tekijä. Koska mun täytyy niin kuin johtaa tätä palettia ja olla sitten silloin kello 24.00. Tai 23.30 ihan, mutta silloin kun alkunauha loppuu ja homma alkaa, niin mun on oltava kunnossa siellä. Aina kylmä veden ennen kuin lämmitellään, täytyy etuvikkeellä juppa tehdä. Ja nyt lämmittää kuumalla vedellä. Se oli erikoinen vallan tunne. Mä tein nopeasti se biisi
Rakkaus on lumivalkoinen. Se oli pelkästään mun päässäni. Et mä en ollut kirjoittanut mitään ylös. Mä tiesin, että vuoden päästä Raumameren juhannusjuhlissa niin 10 000 ihmistä laulaa sitä. Mä tiesin sen heti, kun mä olin hahmottanut sen. Se on hyvin erikoinen fiilis. Mä menin sitten viemään sen valmiin niin kuin koelevyn levyyhtiö ja soitin Epe Heleniukselle sen ensimmäisen biisin, Rakkaus on lumivalkoinen. Se kuuntui, se muuttui ihan harmaaksi, kun se istui sen pöydän takana. Se oli vain, tää myy yli 100 000. Siis pystyn sanoa mitään. Mutta siis se oli jännä juttu, että missä tahansa se soi, niin se niinku pysäytti kaiken. Mulla on semmoinen käsitys, että tämmöisissä kummallisissa sykleissä, että silloin kun yöyhtiö perustettiin, se perustettiin mun ja Jussin biiseille. Sitten mä tein niitä kappaleita, no Jussi teki 2 ekaa levyä, mutta sitten mä tein Myrskyn jälkeen levyn kappaleet. Olin tuottelias ja sitten kun vuosikymmen rupesi lähenee loppua, niin biisit huononi. Kunnes 91 sitten taas tuli Vie mut minne vaan. Mä tein monta vuotta ja onnistuin tekemään hyviä lauluja. Ja sitten joskus 98 se koko homma taas niin kuin loppui. 2001 alkoi Särkyväästä ja nyt edellisen Omasta miesten hyvän biisin mä oon tehnyt joskus 2 vuotta sitten. Vuonna 85 mä muistan, kun Yö oli tehnyt sitten jo 2 levyä, mä otin tehty Varietee ja Nuorella tanssia ja sitten kesällä 85 Jussi Hakulinen päätti lähteä bändistä pois ja me jouduttiin sen ongelmalliseen tilanteeseen, että me ollaan menossa syksyllä tekemään levyjä eikä meillä ole biisejä ja jonkun niitä tarvitsisi alkaa tekemään. Ja mä tulin kitarakamojen kanssa tänne, jos muistat. Ja rupesin täällä sitten ja esimerkiksi kappale Enkelille on tehty tässä saunakamarissa, mitä soitetaan edelleenkin silloin tällöin keikoilla. On kaikki pois lähteneet, jättäneet yhden yksin kulkijan. On kaikki lähteneet, enää yksin matkaa teet. Rakasti suoni, lapsen kasvot meikillä vain peli.